Mistä se muuta alkaa siellä? Se on tuota A-sta laita. Pellattuna neitse henkin menehen, on taivasten valtakunta. Viis kuvapi luontoa hitauden ja suruttomuuden unta. Ah, hermahda, Herra, ja auta. Viis neuvovi taas meitä valvomahan, et oisimme hirmut aina. Niin karitsan häitä nyt odottamaan, jo toivossa autu aina. Te valvoviks, Herra, sä meität, on Kristuksen tulemus arvaamaton, ja yön yli painaa meitä. Suo, että vain palava lampumme on, meit ethän sä yöhön heitä. Suo henkesi öljyä lampuun, suo mielesi mukaista murhetta vaan, sun maailman murhe suista. Oi, auta sun tuloas odottamaan, suo, Herra, sun päiväsi muista. Vie ilohon kanssaan.